Suomen ruotsinkielisellä alueella tunnutaan kyseenalaistavan. Ovatko kohtaamiset nuorten kanssa digitaalisissa ympäristöissä yhtä aitoja kuin kasvokkain tapahtuvat kohtaamiset? Vain 21% ilmoitti olevansa samaa mieltä tästä kysymyksestä. Selviää digitaalinen nuorisotyö Suomen ruotsinkielisellä alueella ja Ahvenanmaalla 2023 kartoituksesta. Niin, se on kyllä aidompaa kanssakäymistä ehdottomasti se, että fyysisesti kohdata. Vastaava luku suomenkielisellä vastauksella oli 51%. Aikaisemmassa vuonna 2021 tehdyssä kunnallisen nuorisotyön digitalisaatioselvityksessä. Ruotsinkielisessä selvityksessä esiin nousee varsinkin Pohjanmaa ja Ahvenanmaa, joissa selkeästi yli 50% vastaajista eivät koe, että kohtaamiset nuorten kanssa digitaalisissa ympäristöissä ovat yhtä aitoja kuin kasvokkaiset kohtaamiset. No, kyllä mä oon ainakin ollut itse aina sitä mieltä, että kyllä se on niin kuin kaikista selvin aina naamatusten. Mm-hmm. Että jos siinä on pari ruutua välissä, niin ei se ole sitten enää sama. Että siinä kumminkin pystyt tarkastelemaan kaikenmoista elekieltä ja muuta sellaista, mitä ei välttämättä muuten ehkä näe, jos siellä vilkkuu pelkkä naama. Niin. Ja, no, i vårt arbete så ja, understöder vi möter nog mera face to face, inte har vi någon mycket jobb på någon TikTok eller Instagram eller något sånt, utan här är nog face to face jobb. Silti vuoden 2021 selvityksessä nousee esiin, että ruotsinkielisten asenteet digitalisaatiokohtaan ovat hieman myönteisemmät kuin suomenkielisten. Mä ehkä sanoisin näin, että onhan se aina aidompaa se kohtaaminen ja sillä face to face yhdessä se keskustelu, mutta kyllä sä voit joskus saada sitten, tiedätkö, vaikka viestien välityksellä, vaikka WhatsAppia käyttämällä, niin sä voit saada sieltä nuorelta vähän enemmän irti. Se, että se voi olla joskus joku vaikka hankalan kysymyksen esittäminen, kun istutaan vastakkain kahvipöydän ääressä vaikka, niin et sä saa itsestä sanottua sitä. Mutta sitten se tavallaan, kun sulla on se turvasatama, vaikka sä sieltä omalta kotisohvalta sen viestin laitat, että ei, musta hei tuntuu nyt tältä, että mä en vaikka haluakaan tai jotain muuta vastaavaa, niin se sujuu paljon, niin kuin, se on turvallisempaa, mä sanoisin näin. Ja samoilla ajatuksilla ollaan myös naapurimaakunnassa Etelä-Pohjanmaalla. Mäkin menen kumminkin vähän semmoiseen niin vanhaan koulukuntaan. Mä uskon sellaiseen niin kasvokkain kohtaamiseen ja siihen, että on tarvetta vielä tälle, että meillä on tiloja, missä tavataan ihan niin fyysisesti ja ollaan juttelemassa ja on niin kehon kieli ja ilmeitä, eleitä ja kaikki mukana. Mutta digitaalisuutta ei pysty pakenemaan. Että yhteydenpito nuoriin, niin harvemmin enää tullaan sitten tänne koputtamaan ovelle, jos jotain asiaa on, vaan että kyllä se on se viesti puhelimeen se ensimmäinen, mistä sitten. Sauli nostaa esiin myös nuorisotyöntekijän koulutuksen ja haasteet kohdata digissä. Niin nyt, kun mennään vaikka mentäisiin ihan niin kuin metsään asti tai leirikeskukseen, niin se porukka on kyllä fyysisesti siellä paikalla, mutta henkisesti kaikki voi olla aivan jossain muualla, jokainen omassa ympyröissään. Tämä on tavallaan niin kuin oppinut tekemään nuorisotyötä niillä menetelmillä silloin parikymmentä vuotta vähän eri tavalla, että sitten on joutunut koko ajan niin kuin opettaa itsensä näihin uusiin välineisiin ja kouluttautua niitä käyttämään. No kyllä mä nyt voisi sanoa, että siis koen, että sillä täytyy olla, sitä täytyy tehdä digitaalista, mutta en mä nyt ehkä koe sitä sillä tavalla stressaavana tai ota siitä painetta, että mä ajattelen, että se on yksi työkalu. Ja ehkä just tuo, että mä nyt sillä lailla mielessäni erittele kauheasti, että nyt mä teen jotain perinteistä nuorisotyötä, nyt mä teen digitaalista nuorisotyötä. Että ehkä se on enemmän, että se on niin kuin yksi työkalu muiden joukossa,